Marianpäivä oli viikonpäivästä riippumatta maaliskuun 24. Silloin oli jo päivä pitkä, kelit hyvät ja sen verran kylmää vielä, että meriahve jäässä pysyi alattiosta hettaan saakka. Vaikka eipä Marianpäivä mikään varsinainen kaupallinen tuoretavaran markkinointitilaisuus ollutkaan. Silti suurempia herkkuja, merikallaa ja räätileipää piti saada. Maanteitten talviauraus välillä Muonio hetta on aloitettu vasta heti toisen maailmansodan jälkeen. Sitä ennen talvisin kuljettiin lähes yksinomaan porolla Norjasta ja syrjäkyliltä kirkolle vielä paljon sen jälkeenkin. Kestiköhän se 4-5 päivää taivaalla yhteen suuntaan Raisista ja Haltaasta hettaan tulijoilla. Mutta eipä silloin turhaa kiirettä piettykään. Mitä tarvetavaroita norjalaiset toivat tänne? Tärkeimpiä lienevät olhet suopunkin aru, hylkkeen nahat, koristenauhat, vapin leuvut, lampaannahat, villat, Norjan raanut, purjekangas, nuottaverkot ja hansnöörit. Toivatpat poronsarviakin, jotka Jaakonransi sitten kuljetti hevoskyytillä Rovaniemelle. Norjalainen Pikanelle oli kuulemma Vikatesepille sellainen lahjus, jotta sitä kun muutaman rullan laitto kallittavien mukaan, niin kyllä heinä katkesi ja surutta. Norjalaiset puolestaan ostivat pääasiassa kaikkia puusta tehtyä. Täällä olikin kehittynyt monenlaista pienteollisuutta pääasiassa käsityönnä. Koneellistumista esiintyi jo vähäisessä määrässä, sillä Tuulirovassa taisi 1930-luvulla olla vekslattava veivarivarsi ja pumppumeisseli. Rahallisesti suurinta tuotantoa etustivat sieppiläiset. He olivat mestareita rekiseppinä. Poron työ ja ajoreet olivat kysyttyä tavaraa, sillä niitä särjettiin ja uusia aina tilalle tarvittiin. Kauppamiehinä he myöskin olivat riittävän hyviä. Tuotannon alkuaikoina sai lähitienolta suoria jalaskoivuja ja ne olivat hyvät silloin. Mutta ajan myötä suorat koivut liian kauas kaikkosivat. Silloin piti kelevata vähän käyrempikin. Rekiseppä myyessään mainosti, jotta käyräkoivu on aina lyly. On se puolta kovempi ja liukkaampi kuin suora. Norjan värtit näitä mielellänsä osti, kun samalla hinnalla sai niin kovajalkaisia rekiä, ettei niihin pohjarautoja tarvinnut laittaa. Toinen suuri tuotantoalue oli Tuulirova. Heinärin tekemät kalanelikot. Ransin sängyt ja riinit sekä Paulun saavit ynnä nuotan tauot olivat helposti myytäviä tuotteita. Niitä ei mainostaa tarvinnut. Kelpasivat kenelle vain tunturimaan asukkaalle. Ja kyllä ne kunnon tavaraa olivatkin. Omaan luokuunsa muodostivat muutamat kulkukauppiaat, jotka olivat hevosella tulleet. Suuri rislareki täynnä tehtastavaraa. Karttuunipakkoja, sinistä sarkaa, verkaa, lanelia ja kaikenlaista kammaa. Muutamilla saattoi olla almanakoista useamman vuoden painokset, joita sitten myivät tosin ostajan lukulta jo huomioiten. Paikallisille kauppiaille Marianpäivä oli myöskin kiireistä aikaa, sillä monet syrjäkylien asukkaat ja lähes kaikki lappalaisperheet tekivät silloin kesätarveostoksensa. Syrjäisille asuinsijoille oli rekikelien aikana kuljetettava kaikki kesällä tarvittava. Kymmeniä pororaitoja lähti juhlan jälkeen taivaltamaan kohti etäisempiä asuinsijoja. Rekkiin oli lastattu jauhoja, ryyniä, suoloja, sokeria, kahvia ja kaikenlaista. Unohtamatta saippua, pikiöljyä, terveyssuolaa ja monia muita tarvetavaroita. Edellä kerrotusta saa kuvaa, jotta Marianpäivä oli vain pelkkää kaupankäyntiä. Näin ei kuitenkaan ollut. Vanhemmilla ja
monista nuoristakin oli hyvin keskeinen ohjelma varsinaisessa jumalanpalveluksessa ja seuroissa käynti. Seuroja pidettiin sekä kirkossa että isommissa taloissa. Niitä oli monena päivinä ja itse oikeutettuna puhujana oli Päki Jussa. Leppoisa ja miellyttävän käytöksensä sekä hyvän puhujalahjojensa ansiosta hän oli kaikkien kunnioittama saarnamies. Ilman hänen läsnäoloaan olisi juhlasta paljon puuttunut. Oli myöskin muutamia, joille alkoholi merkitti päivien juhlistamista. 1932 jälkeen sai jo oikeata samplaakin viinaa. Sitä ennen ryypättiin kotivalmisteisia ja Hockmannia, joka olikin oikeaa iloviinaa. 50 gramman pullollinen Hockmannia teki miehestä muita kauniimman, rikkaamman ja voimakkaamman, ainakin asianomaisen omasta mielestä. Kyllä muutamat ryyppymiehet jaksoivat ääntä käyttää itsensä kehumiseen. Näitä ei kuitenkaan kovin monta ollut, mutta ne, jotka olivat, he olivat näkyvämmät. Nuoriso ja naiset eivät alkoholia käyttäneet. Nuorta väkeä sekä poikia että tyttäriä oli hettaan kerääntynyt paljon. Voi sanoa, että kaikki lähitienolta, joille suinkin mahdollisuus oli, tulivat. He eivät tulleet rekiä ja räätileipää ostamaan. Tulivat vain tuttuja tappaamaan. Entisten tuttavien lisäksi uusiakin tuttavuuksia syntyi. Ruotsista tuli pääasiassa nuorehkoja ja keskikäisiä miehiä. Heillä oli tekosyynä reisulle muutama kuntura mustia säpäkekkoipia myytävänä. Mutta asiansa kyllä arvattiin. Tulivat tutkimaan, löytyisikö täältä poikkinaitavia tyttäriä heille pirtinlämmittäjäksi ja savun jatkajiksi. Ja kyllä niitä silloin tällöin löytyi. Norjalaiset tyttäret olivat nuorille miehille todellista silmäruokaa. Tyylikkäissä lapinpuvuissa he etuustivat lähes kaikkien makkuun sopivaa naiskauneutta. He olivat tähtiä hetaassa marjanpäivänä. Muutaman päivän ne loistivat ja sen jälkeen katosivat maanselän harjanteen tuolle puoleen. Saattoipa monella täkäläisellä pojalla olla pääsiäisen asiaa koutokeino juuri näiden kaunottarien takia. Jäi kaiketi täällä ollessa jotakin tärkeää sanomatta. Paljon porolaajia hetaan raitilla pyhien tienoilla kulki, etenkin iltasella ja pääasiassa nuoria miehiä. Ei silloin sekuntikellon kanssa aikoja otettu eikä tinaa kippoja palkinnoksi ajettu. Totuus lienee kuitenkin ollut se, jotta kun oli hyvä ajohärkä, kaunis rislareki, jossa iso valkkotalja ja Norjan raanu, saatto tyttöparvesta palkinnoksi mielheisensä kyyttiin saada. Kun vielä niin sattui, että oli lauha ilma, kuutamon aika ja hyvä keli. Kyllä reissä puhuttiin muustakin kuin leivän hankkimiseen liittyvästä. Varmaan tällaisten rekiretkien aikana tehtiin alustavia sopimuksia, jotka ovat voimassa vieläkin. Moni on kerinyt ajatella, että missä juhlavieraat asuivat, kun ei ollut hotellia eikä varsinaisia majoitustiloja. Oli muutampi iso talo, jossa saattoi olla peräti 3-4 huonetta. Tämmöisiin mahtui jo 10 vieraita. Jokaisella oli reessä porontalia ja norjanraanu. Kun talon makaukset olivat kaikki käytössä, osattomaksi äänet hakivat omansa. Talja lattialle, raanupeitoksia, niin oli peti valmis. Uni tuli vaikka yöpuvusta, ei silloin monikkaan tiennyt. Mutukkat sentään piti riisua kuivaamaan. Kenkäheinät, jos ne ei kovin märät ole, tuli parasta laittaa taljan alle päänaluseksi. Siellä ne säilyivät parhaiten, vaikka oli ihan laukussa varaa heiniä, jos joku erehtyi eilisiä omanansa pitämään. Sopu antoi siihen.
Isohkon pirtin lattialle sopi 20 nukkujaa. Ilmaa pirtissä riitti, tosin ei aina priima puhasta. Kyllä sentään joskus pieniä kielivaikeuksiakin sattu. Eräs norjalaistytär Suomen poikaa vastavierailulle kotiperällensä kuttu, mutta ei muistanut mikä on kesäkuu ja poika ei juniusta ymmärtänyt. Siinä tyttö hetken mietittyään tuumi, että tulee silloin kun kukulus huutaa. No johan poika tämän ymmärsi, että kevättä se tarkoittaa, koska käen kukuntaa aikaa. No niin, tähän tämän nauhan juttu päättyy, että olkaa hyvä ja laittakaa nauhaa tai olkaa hiljaa. Tai ei nyt tarvitse olla hiljaa, tehän voitte kyllä keskenänne puhua siitä huolimatta, mutta tästä alkaa nyt äänittämätön nauha, joten kuulemiin.